No niin, terve Milla, Saku tässä. Puhutaanko politiikkaa? Moi Saku. Joo, puhutaan vaan politiikkaa. Liittyy se, että mitä me puhutaan siinä politiikkaa. Niin, no sehän se on. Tuossa itse niin silloin kun puhuttiin tästä niin pähkään, että jos se olisi semmoinen, että muutos tapahtuu pienin askelin, ja se kai sullekin sopii, että lähettäisiin tätä meidän ei ihan viikoittaista keskusteluohjelmaa, niin lähettäisiin purkaa sillä, että vähän esiteltäisiin sitten meidän taustamme. Ja sitten mä ajattelin, että se voisi olla se pienin askelin kanssa niin kuin hyvä vähän pohjustaa tässä. Mitä tykkäät? Kuulostaa ihan hyvälle. No, mitäs, jos olisiko naiset ensin niin periaatteella, niin kerroks sä itsestäsi 3 sanaa vai haluatko sä, että mä mokaan itteni ensin? No mä nimenomaan ajattelin, koska muutoshan on sitä, että me emme välttämättä tee niin ennen. Ja aikaisemminhan ollaan aina tehty niin, että naiset ensin vaikka heikoille jäille. Nimenomaan. Nimenomaan se muutos ja poikkeus, eli se voittaa kun kertoo kuule ensin itsestäsi ja mukata, niin mä tulin perästä. Sitten mukaamaan vähän lisää itseäni. Tehdään tälleen. Eli tosiaan Sakumetto on mun kokonimi. Huom, kokonimi. Mä oon joskus tiputtanut kaikki etunimeni muut pois. Että tosiaan ajokortissa lukee tolleen. Ja 50 ja 60 välillä oon just ylittänyt sen pisteen, että on lähempänä 60 tällä hetkellä. Parikkalassa asustelen. Ja mä oon uittomies ammatiltani. Ja sielultani mä oon semmoinen Suomen kansalainen, joka on sitten samalla eurooppalainen ja maailman kansalainen. Eli tykkään niin kuin kaikista ihmisistä. Ja mä oon ollut politiikassa aktiivina 2010-luvun alussa, kun mä olin itsenäisyyspuolueessa puoluesihteerinä ja Helsingin alueen puheenjohtajana. Ja nyt mä oon taas Vapauden liitossa mukana. Mä löysin uuden henkisen kotini täältä. Täällä on paljon samalla lailla ajattelevia. Ja eduskuntavaaliehdokkaana nyt 23 keväällä. Ja Etelä-Karjalassa tosiaan asustellaan Parikkalassa. Ja helsinkiläinen syntyjä, mutta on kyllä niin asettunut tänne, että täältä mennään sitten arkussa kantamalla saappaat jalassa pois, eikä millään muulla tavalla. Että tässä nyt niin kuin 3 sanalla Sakua. Se kuulostikin ihan 3 lauseelle vai 30 lauseelle. Hyvä, että mä edes pysyin kärryillä, että missä kun mä taas mokaus tapahtuu. No te ilmeisesti missään. Ei kai siinä toivottavasti isoin moki olla. Ei. Joo. Elikkä mä oon Milla Eerola ja mulla on vähän enemmän niitä nimiä. Eli mä oon Milla-Liisa Tuulikki Eerola. Mä oon itse vaihtanut myös etunimeni aikanaan ja halusin nimenomaan muutosta omaan elämääni. Ja muutosta tuntuu tapahtuvan oikeastaan koko ajan. Mä oon ollut aikanaan politiikassa kristillisdemokraattien kuntavaaliehdokkaana, olikohan se muistaakseni 2017. Ja sekin oli vähän silleen, niin kuin, että no en halua politiikkaa. Ja mä kuitenkin olin ehdokkaana ja sitten mä ajattelin, no hyvä, että mä en päässyt lävitse, niin mä en voi jättäytyä pois siitä. Varsinainen poliitikko, eikö niin? Samanlainen kuin minä. Mutta sitten kuitenkin mulla oli aina semmoinen, että mä en halua tehdä politiikkaa, mutta mä haluaisin ehkä vaikuttaa niihin asioihin juuri nimenomaan sieltä ruohonjuuritasolta, niihin asioihin, miten ihmisten arkinen elämä sujuisi mahdollisimman helposti. Mm. Ja kaikenlaiset ihmiset erilaiset taustoista huolimatta tulisi huomioitua niissä kaikissa päätöksissä. Tämä oli niin kuin se semmoinen itsellä. Itsellä niin kuin kuitenkin jostakin siellä sisällä se toivomus, mutta nimenomaan ei politiikkaa. Sitten mä kuitenkin huomasin olevani äänessä tuolla puuttumassa asioihin, että haluaisin tähän ja tähän muutosta, ja sitten mua pikkuhiljaa alettiinkin aika rytikällä 2019 niin pyytää kuntavaaliehdokkaaksi useammastakin puolueesta, ja oli sitten semmoisia tiettyjä ehtoja itsellä, että joo, että mä tulisin tällaisena kuin tuun, että joko ottakaa tai jättäkää, että
mä en lähde sitten kumartelemaan mihinkään suuntaan. Eli olin silloin sitten viimeisissä kuntavaaleissa ehdokkaana ja hyvinvointi olen vaaleissa myös. Ja tosiaan kuntapoliitikko Imatralla ja hyvinvointialueen varavaltuutettu. Ja no, sanotaan näin, että Eksoten hallituksessa kun olin, niin se oli mulle semmoinen oikeastaan kaikista kasvattavin niin kuin kokemus omasta mielestäni. Mutta silti edelleen mulla on semmoinen, että voi kun ei tarvitsisi tehdä politiikkaa, että asioihin voisi vaikuttaa muutakin ja että ne hoidettaisiin ihan niin kuin ilman poliittisia pelleilyjä, voisinko sanoa näin, itse koen välillä tämän asian näin. No sitten mitään, mä oon kotikuntaa, syntymäkotikuntaa ollut Pahkalsaari. Ja olen pyörähtänyt myös siellä Helsingin seudulla, mutta aika pikaisesti halusin tulla takaisin. Silloin olin jo äitinä ja lasten isälle sanoin, että mä haluan kasvattaa lapseni jossakin hiljaisemmassa ympäristössä kuin Helsinki, että muutetaan kotiseudulle takaisin. Ja sitten meillä oli semmoinen, että mennäänkö me, mä olisin halunnut Lappeenrantaan ja hän Ruokolahelle ja me oli siitä väli tästä Imatra. Ja sitten täällä Imatran alle asunut jo yli 30 vuotta. No, tällainen on lähtöjä. Mehän niin puhuttiin tästä teemasta, että on vähän niin kuin yli rajojen, kun ollaan niin kuin mukamassa kilpailevista puolueista, mutta eikö se näin vähän ollut, että ei me nähdä kilpailuasetelmaa tässä, vaan enemmänkin semmoinen asetelma, mikä pitäisi muutenkin olla vallitseva, että ollaan yhteistyössä ja eletään yhteistä Suomea, niin tehdään yhdessä asioita. Joo, nimenomaan näin, että mä itse haluan kokea eri puolueet, että me todellakin rintarinnan vietäisiin Suomen ja Suomen kansalaisten hyväksi asioita. Että ei niinkään, että me oltaisiin ikään kuin tukkanuotta sillä ja vastakkain. Ja, että mä taas niin kuin koen aivan mahtavana, hyvänä, hienona juttuna se, että sä oot Vapauden liiton, eikö se ollut Vapauden liitto se puolueen joo. nimi? Joo, Vapauden liitto, joo. Sanoinkohan me jotain ihan muuta sinä sitten? Et sanonut, ei, mun piti vaan. Mun piti katsoa tarkistaa, että mitenköhän se nyt meni. Niin mä taas näen sen ihan mahtavana juttuna, että sä oot siellä ehdokkaana ja koen nimenomaan, että puolueet voisivat tehdä toistensa kanssa yhteistyötä. Joo, se ehkä kaikkein eniten just sylättää, niin kuin ollaan tässä puhuttu sun kanssa. On hirveän semmoinen yksilmäinen, että minä ensin. Ja jos miettii sitä niin kuin tämän päivän teemaa, että muutos tapahtuu pikkuhiljaa, niin olisiko nyt oikeasti niin, että se olisi pikkuhiljaa löytymässä sitten se semmoinen yhteen hiileen puhaltamisen henki. Ja voisiko olla myös näin, että rupeaa olemaan niin vaikeat ajat edessä, että on pakko taas löytää se talvisodan henki, että on pakko ymmärtää, että ei me selvitä muuten kuin yhdessä tekemällä. Kyllä, sitä mäkin niin kuin toivon. Ja niin kuin sanoit, että meillä on niin vaikeat ajat tulossa, tai oikeastaan meillä on jo todella vaikeat ajat. Kyllä. Ja ei kyllä yhtään näytä siltä, että yhtään helpommaksi olisi menossa. Et vaikeampaa suuntaa todennäköisesti on. Ja nimenomaan yhdessähän me ollaan vahvempia. Me ollaan niin kuin, ja vahvuus, niin kuin mä näen, että se on nimenomaan sitä, että me yhdessä yli puolueen rajojen pohditaan asioita, mikä tässä olisi niin kuin se järkevin ratkaisu, se kompromissi. Jossa sitten vietäisiin niitä eteenpäin niitä asioita ja ihmisten hyväksi. Ja niin kuin sä sanoit tuossa, että minä asetelma, niin mun mielestä se on, jos sanoit viimeiset 10 vuotta vähintään, niin se on juuri ollut se, no tämä on nyt mun mielipide, mutta että mä näen, että se on juuri nimenomaan se huonompi asia, että me ajatellaan koko ajan vaan minä keskeisesti, kun eihän tämä maailma pyöri niin, että vaan ajatellaan minä, vaan se, että meidän tulisi ottaa toisia läheisiä ja kauempaakin olevia ihmisiä huomioon, niin silloinhan me saadaan niitä asioita muuttumaan kaikkien hyväksi. Ja silleen, että kaikilla olisi loppujen lopuksi hyvä olla. Joo, näin se on. Muistaakseni viimeksi mä puhuin siitä Linux-käyttöjärjestelmästä sun kanssa, kun hölistiin, niin
niin tota, sitä, että eihän yksi ihminen semmoista pysty rakentaa, vaan se on yhdessä rakennettu ponnistus, vaikka se nyt lähteekin siitä suomalaisesta Linus Torvaldsista se systeemi liikkeelle, niin, niin hän oli se alkuvoima ja sitten siihen liittyi varmaan sadat miljoonat koodarit, jotka on osansa antaneet siihen ja sitä kautta siitä on tullut, niin se on kaikkialla. Mm. Se on niin kuin kaikissa TV:issä nykyään käyttöjärjestelmä ja kännyköissä ja siellä sun täällä, totta kai tietokoneissa, niin, niin ei tuommoista kukaan yksinään tee. Että se on tämä niin kuin yhteen hiireen puhaltamisen periaate. Se on kyllä kaikki kaikessa. Mm. Joo, ja sitten kun mä ajattelen sen, niin kuin, että mä näen ne erilaiset mielipiteet, vaikka mä olisin, niin kun sä ajattelet johonkin asiaan, mulla olisi täysin eri mielipide kuin sulla. Mm. Niin, että silloin kun me avoimesti toisiamme kuunnellaan, että mikä toisen näkökanta on siihen ja sitten taas toisen, niin tota, me löydetään sieltä ihan niin kuin erilaisia perspektiivejä siihen asiaan. Ja silloin me asennoidutaan siihen, että hei, että me niin kuin tässä yhdessä nyt rakennetaan jotakin, niin me löydetään sieltä ne asiat, jotka rakentaa sitä, mitä me nyt ollaan sitten milloinkin pohtimassa ja ikään kuin luomassa. Niin, mutta jos mä vaan niin ajattelisin näin, että hei, tämä mun mielipide on ainut oikea ja kaikkien pitäisi ikään kuin taipua siihen, niin siitähän tulee ihan hyvin, siis ihan mielettömän yksipuolinen. Oletko nähnyt sen elokuvan Being John Malkovich, kun loppujen lopuksi ne kaikki on John Malkovichin näköisiä? Se on aivan perverssi tilanne, kun kaikilla on sama naama. En ole kyllä nähnyt, mutta voisi kyllä kuulostaa aika hyvälle nähdä. Mutta jos ajatellaan, kuinka kauan me jaksetaan katsoa itseämmekään peilistä, niin ei no herra, isä, mä en ainakaan montaa sekuntia aamulla ohjataan peilit nopeasti. Niinpä, juuri näin. Että kyllä mä niin kuin näen kaikki tällaiset niin kuin erilaiset kommentit ja tota, vaikka ne olisi täysin niin kuin vastakkain vaikka mun niin kuin ajatusmaailmaa, niin silti mä näen ne rikkautena, koska sitten myös mun pitää uudestaan miettiä niitä omia ajatuksia siellä, että hei, että entäs jos tuli tuon toisen tyypin toi kommentti tai toi mielipide siihen asiaan tai näkemys, niin entäs jos siinä onkin jotain hyvää perää? Niinpä. Et oikeasti tämän, se kuuleminen, että siis se, että se menee korvakäytävästä sisään se ääniaalto, niin se ei oikeasti riitä, vaan se pitää jollain tavalla sinne omaan päähän saada kans mahtumaan, että mitä toi nyt oikeasti sano, että onko toi sittenkin oikeammassa kuin minä? Niinpä. Mä itse asiassa mietin, kun jo tässä aikaisemminkin sanoin sulle, että kun mä katson jotain kuvaa tai maisemaa tai teen jostain asiasta jonkinnäköisen visuaalisen kuvan itselle, niin mä saan siitä niin kuin jollakin tavalla eri tavalla vielä niin kuin sitä näkemyskantaa niihin asioihin. Ja mä katson sitä kuvaa, minkä sä laitoit minulle ihan alusta. Ja kun se sun, tai mistä me lähdettiin niin kuin tavallaan työstämään, mikä mun mielestä sekin on jo muutosta. Niin, työstettiin siinä ja se ensimmäinen sun virke oli se, että jos sulla olisi semmoinen kuva, että missä sä katsot niin kuin mun suuntaan ja sitten me oltaisiin niin kuin vierekkäin. Mehän miettii, että niin, että mä katson sun suuntaan, eli me niin kuin katsotaan suoraan toisiamme. Ja sitten me ollaan niin kuin vierekkäin. Mä en tiedä, että niin kuin pohtimaan jo tätä asiaa. No eihän me nyt mitenkään vierekkäin ole, jos me katsotaan toisiamme. Ja muutaman tunnin päästä mulle tuli vaan semmoinen, että Satu kuitenkin ollut väärä sana, että vierekkäin, kun mehän niin kuin kohdataan, me katsotaan niin kuin, tavallaan ikään kuin me oltaisiin vastakohtia, vastakkain. Ja sitten mulle tuli sieltä semmoinen, että niin, mehän Sakun kanssa tässä katseet kohtaavat toisiaan, eli meidän tulee kohdata toisemme niin tällä tavalla katsomalla kuin myös niin kuin kuuntelemalla, mitä sillä toisella on sanottavaa. Mm. Ja siitä mä päädyin siihen, että niin, no sittenhän me ollaan niin kuin vierekkäin yhdessä rintamassa sen asian kanssa. Joo, sille. Mä saan oikein hyvin kiinni ja varmaan niin kuin mun pohja-ajatus oli jossain tuossa suunnassa, mutta en mä osaa puhua silleen, kun mä ajattelen, aina täällä kotona emännänkin kanssa se tulee hyvin herkästi ilmi, että mä ajattelen jotain muuta kuin mä sanoin ja sitten sieltä tulee se kylmä rintama, että mitä? Sitten joutuu oikein miettimään, että mitäköhän mä nyt sanoinkaan.
Näinhän se menee, mutta näin se menee myös politiikan kentällä. Varsinkin niin kuin nyt, kun mä oon muutamia näitä eikö, mä en tiedä kuinka paljon, kun en ole ihan niin kuin intensiivisesti seurannut eduskuntavaali näitä nyt keskusteluja, niitä ei varmaan kauheasti vielä ollut, mutta joitakin mitä pätkiä on nyt tuolta nähnyt, niin mä niin kuin jotenkin olen ajattelut, tai mulla on tullut sellainen ajatus, että kun siellä on jo niin kuin asenne, että mitä sen toisen puolueen edustaja sanoo, niin ikään kuin se asenne on jo semmoinen, että toihan hyökkää vaan, tai toihan yrittää vaan kääntää mun pään, tai toi arvostelee mun tekemisiä. Niin niinpä. Silloinhan se ei todellakaan niin kuin pystytä kohtaamaan eikä kuuntelemaan sitä toisen puolueen edustajaa, vaan ollaan jo ikään kuin puolustusasemissa. Ja tämä on mun mielestä tosi niin kuin ikävä asia tällä niin kuin puolueiden saralla ja nyt niin kuin, mitä tehdään näitä eduskuntavaalikeskusteluja. Ja mun mielestä se näyttäytyy ihan kuntavaaleissakin, mikä ei ole rakentavaa, kun se on sitä. Tietyllä tavalla mä ymmärrän, että siellä on kilpailuasetelmat, että ketkä pääsee sinne päättämään. Mutta jollakin tavalla niin kuin, sitä haluaisit edes ne keskustelut niin kuin joistain asioista voisi niin kuin olla sellaisia rakentavia. Joo, kyllä. Kyllä se on se röyhkeys, mikä Amerikan vaaleissa on ollut jo pitkään, niin se on sieltä ajautunut Eurooppaan ja Suomeenkin se on nyt tullut. Ja just jos miettii tämän illan teemaa, tämä muutos pienin askelin, niin sitä toivoisi, että tämä muutos ei olisi mennyt tuohon suuntaan, vaan oltaisiin pidetty kiinni siitä suomalaisuudesta, joka on aina ollut se toisen kunnioittaminen ja semmoinen, että oikeasti yritetään tehdä yhdessä asioita talkoohenki. Siis sehän on niin kuin mitä suomalaisinta koko se ajattelu, että pitäisi kyllä oikeasti nyt unohtaa ne erimielisyydet ja päästä siihen. Ja jos mä mietin, niin kuin, mitä mä itse mietin vielä siitä muutoksesta pienin askelin, niin mä mietin myös sitä, että ihminen ei ole kykenevä tekemään hirveän suurta muutosta yhdellä hypyllä oikein niin kuin jättiloikalla, ellei ole aivan pakottava tarve. Mutta se on vaikeaa, siitä tulee sisäisiä kriisejä. Jos mietitään sitä muutosta, mihin suuntaan meidän pitää mennä, niin se on kyllä mentävä sitten kanssa sille, että tulee niinku ensin tieto siitä, että mitä nyt on ja mihin sitä haluttaisiin viedä. Ja sitten tulee seuraava tieto, että no itse asiassa me voitaisiin mennä vähän vielä askel pidemmälle, jos porukoissa tehtäisiin, jotta me ylipäätään päästäisiin sinne puoleen väliin sitä, mihin me tähdätään, että et siinäkin on tärkeää, että noin mistä sä puhut, että tulee nämä kaikki mielipiteet julki, niin on tärkeää, että löydetään sitten se joku puoli matkan krouvi, missä kaikki voi sitten kohdata, koska osa meistä on hirveällä vauhdilla eteenpäin meneviä, haluaa jättiloikkia, mikään vanha ei kelpaa. Ja sitten taas osa meistä on semmoisia, että vain vanha kelpaa. Se pitäisi löytyä jostain sieltä puolivälistä ehkä silloin. Se, niin. Että se tyydyttää molempia, niin. Molemmanlaisia ihmisiä. Ja sitten mä niinku ajattelen tuossa, niin kuin sä siterasitkin sitä jo, että tavallaan se ihminen ei oikeastaan pysty isoihin suuriin muutoksiin. Tai tietyllä tavalla se pystyy, mutta silloin se sieltä sisältä rikkuu sitä ihmistä, että se ihminen ei oikeasti kerkeä siinä mukaan, se sisäinen just ihminen. Näin. Joo, että vaikka me ulkonaisesti, no kuvitellaan vaikka kauheita, se on vaikka joku onnettomuus, niin niinpä. Sehän on äkillinen ulkoinen muutos sen ihmisen elämää. Tai yleensähän se vielä nimenomaan vaikuttaa siihen lähipiiriinkin. Mutta kyllä. Useastihan se on traumaattinen muutos. Eli sitten se vie pitkiä aikoja, että se ihminen ja se lähipiiri, ne käy sitä kuitenkin jollakin tavalla siellä sisäisesti lävinne, vaikka ulkoisesti se muutos on jo tapahtunut. Joo, jostain. Toi on ihan justiin, kun samalla lailla kuin mäkin sitä mietin, että kyllä niitä muutoksia voi tulla, mutta ne ei tule sitten ilman jälkiseuraamuksia. Että se on jotenkin se muutos on saatava aikaiseksi. Ja silloin kun se tehdään porukoissa niin, että puhutaan siitä, että jokainen saa kertoa mielipiteensä, myös se hiljainen ihminen porukassa, kun yleensä on aina silleen, että on ne, jotka on suunapäänä ja sitten on muutama, jotka on hiljaisia, joilta vain jos heiltä kysytään, niin he ehtii sanoa mielipiteensä.
Ja siinähän se vääryys tapahtuu, kun sitten heiltä ei monasti kysytä. Ja sitten jos kysytäänkin, niin ei keretä kuuntelemaan sitä vastausta, vaan tehdään joku assimilaatio sitten, että no se Maria varmaan tarkoitti nyt sitä, ja sitten ruvetaan jo pälättämään taas seuraavasta aiheesta, niin kyllä kaikilla on se oikeus mielipiteeseen. Kyllä. Ja sitten myös nimenomaan se, että niin kuin sä sanoit tosi tarkan tuossa, että kuullaan sitä. Ja ihan oikein kuunnellaan, että mitähän se mahdollisesti on nyt niin kuin tarkoittanut, se hiljainen ihminen. Ehkä voi olla, että hän ei ehkä niin kuin yhdellä kerralla tuokkaa siinä monia lauseita, niin kuin me nyt tässä puhutaan. Mutta voi vaikka esittää tarkentavia kysymyksiä. Sitten hän voi myös vielä niin kuin käydä sitä asiaa enemmän ja niin kuin rohkeammin ehkä läviitä, vähän niin kuin rohkaista häntä siellä. Joo, ja, kyllä. Että silloinhan niin kuin tavallaan tulee se semmoinen, niin kuin mä käytän joskus sanaa, että mun pitää saada mutustella tätä asiaa. Varsinkin jos joku yrittää muuttaa niin kuin jotain asiaa, varsinkin niin kuin oikein radikaalisti. Mä ajattelin, että mä haluan mutustella tätä, että onko tämä nyt minkälainen ja mitä mä tästä oikeasti ajattelin ja voinko mä lähteä tällaiseen juttuun mukaan. Että varsinkin, niin mä huomaan nyt, kun on ollut 1,5 vuotta tuossa politiikan saralla kuntavaikuttaja, niin siinä on itsellä monesti sellainen, että mä haluan niin kuin enemmän tietoa, koska silloin mun on paljon helpompi tehdä niin kuin päätöksiä, koska aina se, jos mä oon tekemässä jotain päätöstä, on se vaikka yksityisessä elämässä tai kuntapäättäjänä, oikeastaan ihan missä mulla, niin mulle tulee se semmoinen, että mun täytyy olla niinku ihan varma siitä, mistä mä päätän. Ja mun täytyy sitten niinku pystyä olemaan oikeasti siinä mukana, koska mä aina ajattelen, että mä haluan myös kantaa sit vastuun siitä, mitä mä oon päättänyt. Kyllä. Tässä onkin oikeasti varmaan yksi semmoinen teema, mikä tähän muutokseenkin pitää liittyä, on se, että hirveästi tehdään semmoisia kabinettipäätöksiä ulkopuolella sen virallisen päätäntäelimen. Eli jos meillä on vaikka kunnanhallitus, niin sen teemat valitaan jo niin siellä, kun kaverukset keskenään niin käy kahvilla tai soitellaan vähän se ja tehdään ne päätökset valmiiksi ja sitten vaan ns. Nuijitaan kumileimasin periaatteella niitä päätöksiä. Ja se ei kyllä ole oikea tapa. Silloin siinä ei toteudu toi, mistä sä puhuit, että kaikki tieto olisi saatavilla tai että kaikki tieto olisi kaikkien saatavilla. Silloin niin päätöksenteko ei pysty olemaan semmoinen, joka se ottaisi huomioon kaikki tekijät. Ja tässä tullaan mun mielestä yhteen meidän keskeiseen ongelmaan. Se on tämä puoluekuri, jossa edellytetään, että vain sen takia, että sä oot jonkun puolueen jäsen, niin sun pitää äänestää niin kuin puolueen johto päättää, eikä niin kuin sun omatunto edellyttää. Ja tässä on yksi semmoinen teema mistä mun mielestä niin tämä hiljaisen muutoksen pitää kyllä mennä aika nopeastikin eteenpäin, että me saataisiin se toteutumaan, mikä on tämän yhteisen asioiden ajamisen sisin ja syvin tarkoitus mun mielestä. Eli se, että ihan oikeasti tuodaan ne eriävät näkökohdat siihen päätöspöytään. Ja sitten kun ollaan riittävästi, niin kuin sanoit, saatu tietoa joka suunnasta, että päätös tapahtuu oikeasti sen tiedon valossa, mikä sillä hetkellä on, niin sitten vasta päätetään. Ja sitten päätetään niin kuin konsensuspäätös on, eikä sillä lailla pakoteta. Niin tämä on se suunta, mihin mä haluaisin mennä. Joo, sitä muutosta mä itse kanssa niin ihan kunnan tasolla, mutta sitten myös niin kuin valtiollisella tasolla ja oikeastaan koko maailmallisella tasolla. Koska kuitenkin meillä on erilaisia tällaisia byrokraattisia tasoja, mistä asioista päätetään. Kunnassa päätetään kunnan asioita, ja no nythän meillä on tietysti hyvinvointialueet vielä, joissa päätetään, ja sitten mennään valtiolliselle tasolle. Niin ihan näissä kaikissa juuri tämä sama niin kuin muutos. Mun mielestä mä toivon niin kovasti, että se tulisi olemaan näin, että muutos sinne parempaa. Siihen, että puhutaan paljon tiedolla johtamisesta, mutta nimenomaan, että se tieto pitää olla avoimesti saatavilla kaikille niille päättäjille, jotka on siellä päättämässä, mutta myös tarpeeksi ajoissa. Hyvä. Just niin, ajoissa. Pohtia ajoissa. Ja silloin me pystyttäisiin myös
siihen vuorovaikutukseen niihin muiden päättäjien kanssa, että voi ihan avoimesti mennä kysymään, että vaikka toisen puolueen edustanta, että hei, että mä oon ihan mietitty, että tämä on tämmöinen asia niin kuin tässä näin, että mitäs mieltä sä olet, oletko sä kuullut tästä ja niin kuin tällä tavalla niin kuin tehdä sitä vuorovaikutuksellista yhteistyötä sen avoimen tiedon saamisessa ja myös sitten sen käsittelemisessä. Joo, kyllä, kyllä. Mites hei, me puhuttiin silloin joskus, että pyritään semmoiseen säällisen pitkään ykkösjaksoon ja varmaan muihinkin jaksoihin, niin tehdäänkö sille, että pohditaan vähän sen niin tulevan jakson teemaa tai tulevien, että onko sulla joku, minkä sä haluaisit ekana ottaa ensi kerralla pöydälle? No, täytyy kyllä sanoa, että kun tämä muutos on niin iso niin kuin tavallaan asia, niin ja sitten tämä on myös semmoinen ydinasia, joka oikeasti vaikuttaa kaikkeen. Niin, mä ehkä voisin jopa heittää, että pohditaanko vielä seuraavallakin kerralla niin kuin muutoksen ehkä vielä syvempää jotenkin olemusta. Voidaan jatkaa oikein mielellään. Tämä on semmoinen teema, että tästä riittää puhuttavaa. Koska sitten mä niin kuin ajattelen myös sillä tavalla, että kun ikään kuin päättäjänä tehdään jotain muutospäätöksiä, on ne isoja tai pieniä, ja on sitten millä tasolla, kuntatasolla tai valtiotasolla, niin miten se sitten se muutos vaikuttaa niin kuin tavallaan sitten meidän kuntalaisiin ja asukkaisiin. Juuri näin. Juuri näin. Mitä siellä tapahtuu? Juuri näin. No tässä onkin tämmöinen cliffhangeri, niin kuin ne sanoo hienosti tuolla maailmassa, että ensi jaksossa palataan muutoksen voimavirtoihin. Pannaan tähän piste ja palaamme aiheeseen. Kiitos Milla, tämä oli kiva eka jakso. Kiitos Taku, tämä oli tosi hieno keskustella tämmöistä avointa keskustelua. Kiitos. Just näin.